Terve, terve, terve. Nyt pelataan tätä vähän Warhammer Revolutiota. Niin, tää on tämmönen peli, missä madot sotii. Joo. Enter. Start. Jep. No niin. Mulla alkaa. Mistä? Okei, näistä liikku. Täältä valis aseen. Näitä vois vähän vaihtaa. Mä en oo nyt vaihtanut. Otetaan bazooka. Ai niin, näistä. Eiks noi punaiset tyypit oo omia? Ammutaan siitä. Ai niin... Mä unohdin, että tätä piti pitää pohjassa. Joo. What's in... Ei... Ainoa siniset on... No tee jo nyt jotain. Ei mun olisi pitänyt ampua sinisiä enkä edes punaisia. Mä oon tyhmä. Look after yourselves. Tuolla. Huonoin paikka mahdollinen. Missä on niin ja loppi. Mistä tän voi pystyä... Miten tätä käytettiin edes? Noni. Menipäs mahtavasti. Ai siinä vai meni koko vuoro? Noin. Granaatti lentää, boom. Oi ei, nyt se kuolee. Ja mä en tainnut vielä kertoa, että tässä siis vaan pitää tappaa kaikki vastustajat. Joo. Okei, eli... No tuossa... Tai vois ehkä... Poison gun, flamethrower, utsi. Shot. Dragon baali. Oliks tää semmonen, että se... Bazooka. Siitä sait. Mitä? Vaan 2 damagea. You'll regret that. Voi ei. Ninja Ruby. Vai onks täällä Air Strikeja yhtään? Onks? Ninja Ruby. Joo, kyllä mä duaan somethingia joskus kohta. Noni. Nyt mä pystyn heittämään granaatin niitten päälle. Jetpack. Surrender. En surrendera. Joo, okei, mä heitän sen granaatin. Boom. Oi, meneekö veteen? Sinne uppos. Bruisers AI. No, tee jotain. Ai se ampuu bazookalla. Oi. Se ei tippunut veteen.
Weapons of Mass Destruction. Ulla buigoi. Niin aloita jo. Okei, mä oon tämä. Onks täällä mitään hyvää asetta tuota varten? Flamethroweri. Kyllä kiitos, paitsi ota ensin ninja rouppi. Ai tossakin on tommonen. No mä varmaan vaan fire punchaan ton. Oliks noin surkea? Mä voin jatkaa. Ai se otti 30 makea. Ei huono. It's a brand new turn. Uusi vuoro. Oi oi oi. Ei hyvä. Tuonne jos sais basukalla, niin olisi aika hyvä. Mitä clusterbombi teki? Lammas muistaakseni oli ihan ok. Eiku A. Eiku A, se oli tämmönen. Opeta, älä kiipeä sinne. Mistä mä okei, se vaihtaa suuntaa. Lammaspommi. Se otti aika paljon aika hyvin damagea. Heads up, Clint. Clint hyppää alas. Skippasko se? Eiku hä? Mitä täällä tapahtuu? Tossa voisi jollain vaikka shotgunilla pamastaa naamaa. Joo. Mulla nyt on shotgun. Mikä tekisi jotenkin ihan hirveästi? No shotgun muistaakseni oli ihan ok. Ammuiks? Niin tällä pystyy ampua itteekin. Tää, eiks haulikolla muka saa 2 ammusta? Mä luulen, että sillä pystyy ampua 2 ainakin Armageddonissa pysty. Muistaakseni. Tai sit mä sekoitan se johonkin muuhun. Hatchishu. Haa. Minkä sä siihen laitto? Turletinko? I'm on it. Ninja ruubi. Eiku parasuutti. Hihihihaa. Matopeli. Madot ohiossa. Pitäisikö mennä blowtorchilla maan alle? Se olisi kyllä aika hyvä. RP-pasukalla. Tuosta tommonen. Ei. Mun piti pitää sitä vähän pikkusen enemmän pohjassa. Mitä? Screwdriver ready. Mitä? Meneekö sinne turlettiin vai? Ai se heitti tommosen. Paljon se teki? 30! That's way too much, bro. Joo, en mä voi mitenkään voittaa tätä. Vai voinko? Veteen. Toi ylin tyyppi saattaa heittää kyllä granaatia ja se tappaa, mutta jos todellakin heittää granaati. Mitä? Ai se heittää granaati. Älä please läjähä siihen. Voi vitsi. No mä hävisin.
no, video nyt varmaan loppuu, joten... Video nyt loppuu, joten hei bap.